Joo, kebab-testit jatkuvat. Viime viikolla oli testissä toi S-ryhmän babista, niin jatketaan näillä ketjujen testaamisilla. Eli nyt on Hesburgerin oma Hese-kebab-testissä. Näitä on muutamia näitä ravintoloja. Me on tällä hetkellä Turussa, tuossa mun takana on Hansa-kortteli. Tuolla on kauppatori. Ja nyt me menen testaamaan, että minkälainen on Hese-kebab. Täältä näytti Hese-kebab-annos 14.40 sisältäen tuon limun. Mutta mitäs tämä annos piti sisällään? Hesburger on esimerkillisesti luetellut kaikki ainesosat, mitä tässä annoksessa on. Kebab-lihaa, 97% naudanlihaa ja loput mausteita. Valmistaa kaivonliha Kaunismaa Oy, eli tunnettu Velkebabin takana. Sitten on kebab-kastiketta, valkosipuli-kebab-kastiketta, ranuja, tzatziki, gyros-pitaleipä, paprika-majonäky tuossa, tuttu Hesestä. Ja sitten viherpuolella on vielä kebab-pippuri, sipuli, tomaatti ja jäävuorisalaatti. Mutta tämä oli siis äärimmäisen hyvännäköinen annos. Täytyy sanoa, että ihan viimeisen päälle. Joo, mä en tiedä nyt, onko tämä hyvä vai huono asia. Mä olisin toivonut, että te olisitte nähnyt mun kebabin mussuttelua tuolla Hese-kebabissa Turussa, mutta valitettavasti todennäköisesti mä oon mokannut. Mä en löyä sitä syöntipätkää mistään. Mä muistan kyllä sen kuvanneeni, mutta joko on joku tekninen ongelma, tai todennäköisemmin mä oon vaan sen poistanut, kun mulla on koko ajan tila lopussa tässä mun luuris, niin mä nyt oon vaan sählännyt. Se nyt on tyypillistä meikäläiseltä. Niin nyt mä joudun tälleen vähän niin kuin selittämään tämän keissin, että miten se nyt meni. Mutta tämä oli kyllä erinomainen annos. Mä olin todella positiivisesti yllättynyt Hese-kebabista. Hesburger, jos nyt lähdetään, että no Rike on varmaan joku Hesburgerin suosia, niin itse asiassa Hese, ne on ihan ok ne hampurilaiset, mutta edelleen menee Burger King, Rolls, Mäkki, Scani. Käytännössä melkein kaikki menee Hesen edelleen. Ne ei oikein ole mun juttu, siis niin kuin silleen, että jos saa valita, niin valitsen mieluummin vaikka BK. Että ei ole mitään rakkautta Heseen kohtaan. Mutta mä olin aidosti yllättynyt, että kuinka hyvä tämä annos oli. Jos nyt lähdetään tuohon lihaan, niin tosiaan kebab-lihan valmistajana toimii Kaivonliha Kaunismaa Oy, joka on nykyään itse asiassa 100% Atrian omistama. Tunnettu tämmöisten tuotemerkkien kuin Well Beef ja Well Kebab takana. Ja jos mä nyt kattelin vähän tuolta Tukusta, mä en tiedä, onko tää niinku Hese-kebabille ihan yksinoikeudella tehty jollain eri reseptillä, mutta Tukushan on kahta Well Kebabia. On se perus 70% naudanliha, loput täyteaineet, mausteet. Niin se yleinen, se, siis Well Kebabhan on yksi Suomen suosituimmista kebab-lihoista tälleen niin kuin ilman mitään. Mä en ole kattonut mitään taustatutkimusta, mutta hyvin monet paikat käyttää vielä kebabin lihaa. Niin siellä on se. Ja sitten on semmoinen premium-versio siitä vielä kebabista, jossa oli 98% lihaa. Se on itse asiassa tilaustuote, ei ole hyllytuote. Mutta tässä Hese-kebabin käyttämässä on 97%. En tiedä, onko jotain samaa, että onko sama tuote vai ei, mutta joka tapauksessa oli tosi maukas, todella lihaisan makunen, rakenne jämäkkä. Tykkäsin. Nyt kun alkaa miettiä, niin vitsi kun olisi vertailussa niin kuin babistan ja Hese-kebabin lihat, niin mä sanoisin näin, mä en sano, että ne on sama missään nimessä, mutta ne on aika lähellä toisiaan. Babista testattiin siis edellisessä videossa. Todella lihaisia, hyvänmakuisia.
Mutta mikä erottaa, että mien babistalle antanut kuin 8,5, anteeksi 8+, ja hesekebabille tuun antaa enemmän, niin nämä kastikkeet ja koko se niinku se kokonaisuus niin toimi mulle ihan sika hyvin. Siis noi kebabkastikkeet, semmonen tomaattinen kebabkastike ja sitten valkosipuli kebabkastike. Siellä oli tomaatin makeutta, valkosipulia, kermasuutta. Mä tykkäsin tosi paljon siitä kahden kastikkeen kombosta siinä. Se niinku nosti ihan sitä lihaa. Mä dikkasin kyllä. Ja kissa tuli vessaan, mutta ei anneta sen häiritä. Se oli oikeesti niinku, tykkäsin tosi kovasti. Sitten hyvin kypsennetyt ranut. Ja sitten siinä sivussa oli se paprika majo, joka nousi niin kuin, niitä ranuja oli tosi kiva dippailla siihen paprikamajoon. Ja toisaalta sitten siellä oli tzatziki. Mä dikkaan tzatzikista. Tää nyt ei ollut siis mitään niin kuin ihan ultimate premium tzatziki, että paikallista ravintolasta saa parempaa, mutta ihan kelpo makusta. Niin siinä oli sitä kyrospitaleipää ja sitten niitä ranuja, niin niitä pystyi dippailemaan sitten. Niin. Kiitos. Niin siis tosi hyvä annos. Miten minä nyt lähtisin niin kuin arvostelemaan siis niin kuin arvosanallisesti tätä? Minä tuun saamaan tästä tosi paljon varmaan paskaa niskaa, että minä annan jollekin hesekebabille näin hyvän arvosanan, mutta sitten minä saan, minä kannan sen, koska tämä oli mun makuun tosi hyvä. Siis eihän tämä voi nousta semmoiseen niin kuin premium kokolihadönerin rinnalle tai premium itse tehdyn kebabin, jauhelihakebabin rinnalle ihan. Mutta tämä on siis NS-tukkulihaa käyttäväksi paikaksi. Tosi onhan niitä muitakin. Esim. Toissa viikolla oli se Nattarin yläbaari, niin onhan sekin NS-tukkulihaa. Ja sai tosi hyvät pisteet, mutta NS-tukkulihaa käyttäväksi paikaksi saa tosi hyvät pisteet. Mä annan siis oikeesti hesekebab Turku. Ja tää oli hesekebab annos. Näillä on kyllä siis hämmentävän hyvät nettisivut. Siis on tosi tyytyväinen, kun ne selostaa. Hesekepa pannos, joo. Siinä oli myös lehtipersilia, unoin sanoa sen. Minä annan 9+. Siis tosi hyvä. Tuun ehdottomasti menemään uudestaan hesekebappiin. Olin tyytyväinen. Kiitos. Sitten vielä vähän katellaan sitä annosta tässä. Lopussa. Kiitos. Hesekebab. Kiitos kaikille katsojille. Moi moi. Siinä vielä vähän. Oli hyvää lihaa. Kiitos ja kastikkeet. Ne balansoittivat täydellisesti tämmöisen yksinkertaisen miehen kebab-elämystä. Kiitos Hesekebab. Kiitos Turku. Oli tosi hyvää. Kiitos. Siinä on sitä ilosanomaa. 97% naudan lihaa. Vähän toi viherpuoli jäi ehkä taka-alalle, mutta tosi fresh annos. Joo, Turussa on satanut joka kerran, kun olen täällä käynyt nyt tänä vuonna. Eli 3 päivää on Turussa ollut ja aina vähän satelee, mutta ei se mitään. Sanokaa mitä sanotte, niin minä tykkäsin kyllä hesekebabista. Menkää tekin kokeilemaan. Suosittelen. Moi.